Jäätä vähän. Kato, kyllä se vastapallolla on. Kyllä se. Täällä on olla melkoinen vastapallo. Jep. No mä tiedän, ei toskaan nyt ollut. Kyllä se nyt lähti vähän vinkkeliin siitä. Kannattaa katsoa ekaksi ne käkkärin ruuvit sieltä. Tuo on tyhmä, kato kun se hörskyy bensa, kun se on niin vähän siellä. Niin niin ne välipätki. Toinen on noin. Nyt se käkkäri, tiedätkö, kun siinä on ne ruuvit. Niin. Niin. On avaton. Jarrusatu, tai noin. No niin, siinä voi olla aika kuluneet palat. Kengät. Ei kengät, niin. Niin. Tai sit ne on lasittunut, koska se on käkkäinen. Niin joo. Siihen riittää se, että sä vedät pari kertaa hiekkapaperilla molemmat kengät ja sit se Niin sama kuin Vectrassa oli silloin. On. On yksinkertainen. Pidän tuohon 2 minuuttia asti, niin siinä on hyvä pätkä näkee, että se liikkuu edes. Ainakin se on ilmanen, niin ei hävikkää mitään. Niin on. Kun ei oo mennyt oikeastaan rahaakaan siihen mitään. Ja nyt se kuskaus. Oho. Ne vähän popelikon puolelle. Mitä vittua?